Morjesta. Tässä jaksossa mennään taas kantoalueen Pokemoneihin. Luvassa on muun muassa Parasektista Labrasiin ja Onyxiin asti. Mukana Pokédex-tietoja sekä faniteorioita. Ja osa näistä Pokemon-maailman totuuksista on yllättävän synkkiäkin. Kadabra on psyykkinen Pokemon, joka tunnetaan erityisesti lusikastaan ja voimakkaista psyykkisistä kyvyistään. Sen sanotaan käyttävän lusikkaa keskittymisen välineenä, jonka kautta se kanavoi ja vahvistaa psyykkisiä voimiaan. Pokédexin mukaan Kadabran läsnäolo voi vaikuttaa ympäristöön, ja sen psyykkiset voimat ovat niin vahvoja, että ne voivat aiheuttaa outoja ilmiöitä sen ympärillä. Kadabran alkuperäinen nimi Japanissa liittyy ilmiöihin, joissa lusikat näyttävät taipuvan. Nimi on Jungerer, mikä liittyy Uri Gelleriin. Lusikan taivutus on osa hänen imagoaan, ja tämä johti kiistaan myös. Taikuri Uri Geller väitti, että hahmo muistutti häntä. Lusikka, hänen tunnettu temppunsa, psyykkinen illusionisti ja nimi- ja designiyhtälöisyydet. Hän koki, että hahmo oli liian samanlainen hänen imagonsa kanssa ja yritti estää sen käytön. Kadabra oli pitkään poissa korteista ja tähän yhdistetään usein Uri Gelleriin liittynyt kiista, mutta itse kiista ja korttien poistuminen on todellinen tapahtuma. Kadabra on palannut uusiin Pokemon Trading Card Game-julkaisuihin. Uri Geller on myöhemmin antanut luvan käytölle. Vaikka yhteys Uri Gelleriin on todellinen, fanit ovat laajentaneet sitä teoriaksi. Ja mitä tulee teorioihin, niin yksi tunnettu teoria liittyy Kadabran muodonmuutokseen. Kadabra näyttää osittain epätäydelliseltä verrattuna kehityksensä, eli välivaihekehityksessä. Fanien mukaan Kadabra ei ole täysin valmis muoto, vaan eräänlainen väliaskel ennen alakatsomia. Perusteluina tähän on, että hänellä on yksi lusikka ja alakatsemilla on kaksi. Sen kehon asento näyttää epätäydelliseltä ja psyykkiset voimat eivät ole vielä huipussaan. Ajatus tästä on sellainen, että Kadabra on vaihe, jossa mieli ja voima ovat vielä kehittymässä. Yksi tunnettuista teorioista taas väittää, että Kadabra olisi alun perin ollut ihminen, tai ylipäätänsä on alun perin ihminen. Perusteluina tähän on, että Pokédexissä mainitaan tarina pojasta, joka muuttui Kadabraksi. Onkin tulkittu sitten, että osa psyykisistä Pokemoneista voi olla lähtöisin ihmisistä. Ja tämä perustuu Pokédex-tekstiin, mutta sitä tulkitaan vähän eri tavalla. Parasect on hyönteis- ja kasvityypin Pokemon, jonka selässä kasvaa suuri sieni. Pokédexin mukaan tämä sieni vaikuttaa sen käyttäytymiseen ja toimii tiiviissä yhteydessä sen kehon kanssa. Se elää kosteissa ja pimeissä ympäristöissä, joissa sieni voi kasvaa. Pokédexin mukaan sieni vaikuttaa Parasectin toimintaan. Parasect-teoria on yksi Pokemon-maailman tunnettuja ja synkkiä faniteorioita. Se käsittelee paras Pokemonin kehittymistä Parasektiksi ja selittää, mitä selässä olevalle sienille tapahtuu. No, joidenkin tulkintoja mukaan sieni saattaa jopa hallita sen toimintaa. Fanien mukaan tämä vaikutus on niin vahva, että jotkut uskovat sienen hallitsevan sen toimintaa kokonaan. Toisen tulkinnan mukaan kyseessä voisi kuitenkin olla riippuvuussuhde, ei pelkkä loinen. Ja tässä on olemassa yksi synkkä teoria. Fanit ovat huomanneet yksityiskohtia, jotka viittavat siihen, että alkuperäinen Pokemon ei ole enää hallinnassa. Parasin silmät ovat normaalit ja elävät, kun taas Parasektilla ne muuttuvat vaaleiksi ja ilmeettömiksi. Ja tästä on syntynyt ajatus, että Parasect ei toimi omasta tahdostaan, vaan sieni ohjaa sitä täysin. Inspiraatio oikeasta maailmasta tähän on, että tämä idea muistuttaa oikeaa ilmiötä, jossa tietyt sienet voivat vaikuttaa hyönteisten käyttäytymiseen. Tätä on verrattu oikean maailman sieniin, kuten Ophiocordyceps unilateralisiin.
olipas vaikea sana, jotka voivat vaikuttaa hyönteisten käyttäytymiseen. Ja tähän on myös vaihtoehtoinen teoria semmoinen, että kaikki eivät näe taas sitten tätä asiaa näin synkkänä. Toisen tulkinnan mukaan sieni ei tuhoa isäntänsä, vaan muodostaa sen kanssa äärimmäisen riippuvuussuhteen, jossa paras saa apua aisteihinsa, sieni saa liikkuvan kantajan. Eli fanien mukaan kyse voisi olla symbioosista, ei pelkästään loiselämästä. Silti yleisin fanien näkemys on, että Parasect on enemmän sienen ohjaama kuin itsenäinen Pokemon, mikä tekee siitä yhden creepimmistä tapauksista. Lapras on vesi- ja jäätyypin Pokemon, joka tunnetaan rauhallisesta ja lempeästä luonteestaan. Pokédexin mukaan sen määrä väheni liiallisen metsästyksen vuoksi. Tämän seurauksena siitä tuli harvinainen ja suojeltu Pokemon. Yksinkertaisesti hän on ystävällinen Pokemon, jonka määrä väheni ihmisten toiminnan takia. Yksi yleisimmistä fanien tulkinnoista on, että Lapras olisi saanut vaikutteita Loch Nessin hirviöstä, taruolennosta. Perusteluina fanien mukaan tähän on, että hänellä on pitkä kaula. Se on suuri, meressä elävä keho, rauhallinen, mutta mystinen olemus. Joidenkin fanien mukaan Laprasin selässä oleva kuori taas ei ole täysin osa sen biologista rakennetta. Ja tämä on herättänyt kysymyksiä. Onko kuori kasvanut siihen erikseen vai onko se jonkinlainen suojakerros? Nimen Lapras alkuperäistä on myös erilaisia tulkintoja. Yksi ehdotus on, että se liittyy espanjan sanaan lapa, joka viittaa merieläimiin tai kilpimäiseen rakenteeseen. Ja tämä sopii sen ulkonäköön. Kilpikonnamainen selkä, meressä elävä Pokemon. Ja vielä yksi kiinnostavimmista teorioista on, tämä Lapras ei ehkä perustu pelkästään dinosauruksiin tai taruolentoihin. Yhden teorian mukaan sen design muistuttaa oikeita merieläimiä, kuten meriätanoita, joilla on samankaltaiset aistielimet ja pehmeä kehon rakenne. Tämän tulkinnan mukaan Lapras voisi olla enemmän merellinen olento kuin perinteinen vesidinosaurus, mutta tätä ei ole koskaan vahvistettu virallisesti. Ja mitä tuossa kuvassa tarkoitetaan, niin teoria perustuu siihen, että Laprasin kehonosia verrataan merietanan rakenteisiin. Esimerkiksi nuo tuntosarvet Laprasin päässä muistuttavat merietanoiden rhinoporeja. Nämä ovat oikeasti hajua aistivia elimiä. Ja sitten tuo suun alue. Kuvassa viitataan oral tentacles merietanoilla, kun on vastaavia rakenteita ruokailuun. Kehon muoto, Laprasin vartalo on litteä ja virtaviivainen. Muistuttaa enemmän pehmeää rakenteista merieläintä kuin kovaa dinosauruskehoa. Ja toi kuori selässä, että teoriassa tämä ei olisi oikea kilpi, vaan enemmän erillinen rakenne tai symbioottinen osa. Mutta näitäkään ei ole vahvistettu teorioita, mutta mielenkiintoista. Onix on kivi- ja maatyypin Pokemon, joka tunnetaan pitkältä kivisestä koostuvasta käärmeestä. Sen vartalo muodostuu useista kivimäisistä osista, jotka ovat ajan myötä kovettuneet erittäin kestävään muotoon. Pokédex-tietojen mukaan Onix liikkuu maan alla kaivautumalla ja se pystyy kulkemaan myös kovien kivikerrosten läpi yllättävän nopeasti. Yllättävää onkin, että iän myötä hän vahvistuu. Että mitä pidempään Onix elää, sitä kovemmaksi sen kivinen keho muuttuu. Eläessään maan alla hän viettää suuren osan ajastaan kaivautuen. Se voi synnyttää tarinaa liikkuessaan. Yksi fanien esittämä teoria liittyy Onixin kokoon. Onixin koko muuttui spriteistä enemmän animen takia. Osittainen faniteoria tai tulkinta: varhaisissa peleissä Sprite oli 2D ja näytti pienemmältä, mutta anime teki Onixista paljon isomman ja uhkaavamman. Ja totta on, että ero pelien, Spritejen ja animen välillä on olemassa.
Lyhyesti sanottuna fanit ovat huomanneet, että varhaisissa peleissä Onyx vaikutti pienemmältä kuin animessa. Fanit uskovat, että animen suuri Onyx vaikutti sen myöhempään tulkintaan. Animessa nähtiin myös erikoisversio nimeltä Crystal Onyx, joka oli kristallimainen ja käyttäytyi eri tavalla kuin tavallinen Onyx. Tämä on herättänyt keskustelua siitä, voisiko kyseessä olla harvinainen muoto tai erikoisvariantti. Haunter on haamu- ja myrkkytyypin Pokemon, joka leijuu ilmassa ilman täydellistä kehoa. Pokédexin mukaan sen kosketus voi aiheuttaa kylmyyttä tai jopa tajunnan menetyksen. Tässä muoto alkaa syntyä, mutta ei ole vielä valmis, se on vain osittain muodostunut. Yksi erikoisimmista faniteoreista väittää, että Haunter liittyy Metapodiin ja epäonnistuneeseen kehitykseen. Faniteorioissa on myös ehdotettu, että Haunterin energia voisi selittää esimerkiksi Voltorbin kaltaisia Pokemoneja, mutta tämä on vain fanien spekulaatiota. Joidenkin fanien mukaan Haunter olisi tässä välivaihe, jossa varjo alkaa saada muodon. Execute ja Executor ovat molemmat ruohopsykkistyyppejä. Execute koostuu useista pallamaisista yksiköistä, jotka näyttävät munilta, ja niitä ne ovatkin. Pokédex selittää, että ne ovat kasvin siemeniä, eivät oikeita munia. Yksiköt toimivat yhdessä ryhmänä ja reagoivat yhtenä kokonaisuutena. Executorilla jokainen yksikkö toimii ryhmänä, kun taas Executorilla taas jokainen pää toimii erillisesti. Tämä tekee niistä esimerkin Pokemonista, jossa tietoisuus ei ole yksi vaan moniosainen. Tämä on virallista tietoa Pokédexin ja pelien kautta. Sen keho muistuttaa palmopuuta, jossa on useita päitä. Alolan Executor on yksi pelisarjan pisimmistä Pokemon-hahmoista. Sen kaulan kasvu liittyy virallisesti alueen voimakkaaseen auringonvaloon. Alolan muodossa se saa myös lohikäärmetyypin, ja tämä on suoraan pelin selitys. Execute ja Executor faniteorioita. Fanien mukaan Execute ja Executor voivat muistuttaa enemmän kasvimaisia organismeja kuin eläimiä. Tämän tulkinnan mukaan ne voisivat käyttäytyä kuin parasiittiset kasvit tai itiöiden kautta leviävät organismit. Ja toisen teorian mukaan Executen yksiköt sulautuvat yhteen ja muodostavat Executorin rungon, vähän kuin kasvien luonnollinen kasvutapa, jossa erilliset osat yhdistyvät yhdeksi rakenteeksi. Fanit ovat myös pohtineet, että kantomuoto voisi olla eräänlainen kitukasvuinen versio, joka ei ole kasvanut täyteen mittaansa ympäristönsä takia. Ja siinä oli Pokemon-salaisuudet osa 5. Jos tykkäsit tästä, jätä tykkäys ja kerro mikä Pokemon oli sun mielestä oudoin tai kiinnostavin. Ja voit kertoa mikä asia jäi minulta kertomatta. Ja voikin olla, että paljonkin jäi, yritän lyhyesti ja ytimekkäästi ne kertoa, koska ettei ne mene kauhean sekavaksi. Yritän sinne sitten mainita myös samalla, että mikä on faktaa siinä tietyssä Pokemonissa. Mut joo, voit kommentoida kommenttikenttään ja siellä voimme sitten keskustella lisää. Seuraavassa osassa kerron taas lisää kantuelaisen alueen salaisuuksia. Kommentoi mistä Pokemoneista voisin seuraavaksi kertoa, mutta nähdään seuraavassa videossa.